Tervetuloa meikäläisen matalaan majaan. Lähdetään tästä teidän kanssa kattele, että minkälainen meikäläinen kämppä on. Lähdetään tästä ensimmäisenä kattele, että mitä täältä löytyy. Okei, täältä löytyy meidän makuuhuone. Tästä löytyy sänky, jossa nukutaan. Täältä löytyy meidän viihdekeskus. Samsungin 40-tuumainen televisio, PlayStation 4, PlayStation 3. Täältä sitten löytyy vähän ohjaimia sun muita PS3 ja PS4. Löytyy kolme PS3-ohjainta, yksi PS4-ohjain ja kaikkea muuta hivavitkutinta. Täältä löytyy sitten mun kaikkein hienoin aarre. Tubettajan Kuka kukin on -kirja. Muutamat elokuvat näköjään löytyy täältäkin sitten. Tästä löytyy meidän Sika Nasu. Siellä on yli 430 euroa kolikkoja. Lähdetään sitten seuraavaksi kattelemaan, että mitä tuolta keittiön puolelta löytyy. Tänne näin. Tässä on nyt sitten meidän keittiö. Tää on tosi puhdas ja kliini ja täältä löytyy kaiken näköistä. Pöytää, tuolia, hyllykköä. Mistä löytyy tyttöystävän muumimukikokoelma. Sieltä löytyy jos jonkin moista mukia sitten. Täältä meiltä sitten tietysti löytyy jääkaappi, mistä löytyy ruokaa ja kipparin pärinä juomaa tätä ediä. Tätä pitää aina olla täällä kaapissa. Ja Pepsi Maxiakin löytyy jumalata kolmen pullon edestä. Ei lopu pärinä ihan heti. Lähdetään sitten katselemaan vähän olohuonetta, tulkaas perässä. No niin, nyt ollaan sitten täällä olohuoneen puolella. Täältä löytyy sitten viihdekeskusta. Sieltä löytyy kaksi näyttöä, läppäriä, tietokonetta, headsettiä, mikrofonia, kaiutinta ja kaiken näköistä hilavitkutinta löytyy joka puolelta. Tästä varmaan tulee sitten, kun on oma gaming setup taas tänä vuonna. Ja tää läppäri on tässä vaan sen takia, että tää pitäisi päivittää Windows 10. Jos se ei onnistu, niin tää läppäri lentää sitten parvekkeelta alas. Että se on sitten tämän kohtalo, jos tätä ei saa päivitettyä Windows 10. Ja se näköjään just meni lepotilaan siinä. Täältä meiltä sitten löytyy olohuoneen viihdekeskus. Samsungin 50-tuumaisella televisiolla ja PlayStation 4. Sieltä löytyy sitten PlayStation ohjainta ja FIFA 16 peliä. Ja tuolta sivusta löytyy sitten meikäläisen oma tekemät sisustustikkaat pienillä koristeilla. Tästä löytyy sitten keskeltä olohuonetta meikäläisen tekemä pöytä. Sieltä löytyy sitten toi HP:n läppäri, mikä unboxattiin 2-3 kuukautta sitten. Ja tästä löytyy sitten mun pelikokoelmaa, vähän figuureita, elokuvia, kaiken näköistä. Tässä on PS3-peliä aika paljon. Sitten löytyy PS4-pelejä, vähän PS1-pelejä ja PS2-pelejä. Ja varmaan tehdään näistä peleistä sitten vielä joku eri video jossain vaiheessa sitten teille. Ja lähdetään tänne näin. Täältä laatikosta löytyy sitten kaikki meidän sarjat. Täältä löytyy paljon erilaisia sarjoja. Vampire Diaries, Walking Dead, Supernaturali, jotain tommosia, Game of Thrones, monta tuotantokautta. Löytyy Gossip Girl, Desperate Housewives, Losti, kaiken näköistä. Originalsi, Blu-rayna sekä DVD:nä näköjään Under the Dome ja kaikkea muuta taivaan ja maan väliltä. Sitten täältä hyllystä löytyy vielä muutamat figuurit täältä ylhäältä. Call of Duty Ghostin erikoisversio. Löytyy elokuvaa laidasta laitaa. On Twilightia, on Toy Storya, on Die Hardia. Löytyy vähän kirjoja ja lisää elokuvia. Päästään Furioosiin, luokkakokousta, niin pois päin. Ja
Jos olette mun blogeja katsellut, niin tiedätte, että olen suuri elokuvafani mun tyttöystävän kanssa. Ja elokuvia ja sarjoja tykätään katsoa tosi paljon, niin sen takia sitten löytyy kaksi viihdekeskusta tästä kämpästä. Tästä löytyy sitten vielä meidän kaksi lepotuolisohvaa. Tää toinen on nyt rikki, että ei enää toimi, mutta tää toinen sentään vielä toimii. Se on näin helppo. Tässä ollaan sitten makuasennossa ja pelaillaan pleikkaria tai katsotaan elokuvaa tai ihan mitä vaan. Tällainen oli meikäläisen kämppä. Kommentoikaa tonne alas, mitä mieltä olitte. Painakaa sitä like-nappua, jos tykkäsitte. Se on taas ensi kertaan. Moro! Laitetaan vielä pieni kisa pystyyn sitten tähän videoon. Laitetaan jakoon tämmönen SteelSeriesin Kana V2 Thor Edition hiiri kaikille kommentoijille. Mä haluaisin, että te kommentoitte vähän sitten omia game setupeja tai jotain vastaavia tonne alapuolelle vaikka sitten. Voitte vaikka laittaa jonkun linkin ja kuvaa, niin arvotaan sitten jollekin onnekkaalle voittajalle tällainen hiiri.